2050-luvulla. Tervetuloa mukaan 2050-luvulla podcastiin. Mitä kansalaisvaikuttaminen oikeastaan on ja millaisia muotoja se voi saada? Tässä jaksossa kansalaisvaikuttajat Maija Kuivalainen, Tuulia Reponen ja Itä-Suomen yliopiston luonnonvarahallinnan professori Irmeli Mustalahti pureutuvat vaikuttamisen teemaan. Keskustelemme ympäristökansalaisuudesta ja aktivismista, nuorten näkökulmaa unohtamatta. Jakson ensimmäisessä osassa kuulemme keskustelijoiden taustoista sekä muun muassa siitä, miten nuoret kokevat yhteiskunnallisen vaikuttamisen. Voisitteko te esitellä itsenne? Vaikka Maija voi aloittaa. Joo, moikka. Mä oon tosiaan Kuivalaisen Maija, 22-vuotias kansalaisvaikuttaja, myös Pieksävän omaksi Greta Thunbergiksi tituleerattu ilmastoaktivisti. Ja mä opiskelen Joensuussa ympäristöpolitiikkaa ja ympäristöoikeutta avoimessa yliopistossa. Ja edustan Suomea parhaillaan käynnissä olevassa nuorten ilmastohuippukokouksessa MOC COP26. Ja tämä ilmastohuippukokous on järjestetty täysin nuorilta nuorille ja osallistujia on yli 400 yli 140 maasta. Mun oma kansalaisvaikuttaminen sai alkunsa tämän tunnetun IPCC:n 1,5 asteen ilmastoraportin julkaisun jälkeen lokakuussa 2018. Mä asuin tuolloin Italiassa ja koin vahvaa riittämättömyyden tunnetta uudessa paikassa, kun en tuntenut ketään, enkä osannut oikein kieltäkään pystyäkseni vaikuttaa siellä paikallisesti. Palattuani kuitenkin kotiin Suomeen, mä perustin omalle kotipaikkakunnalleni Pieksämäelle tällaisen Kestävä Pieksämäki ilmastotoimintaryhmän, koska kotipaikkakunnalleni ei ollut siihen aikaan oikeastaan minkäänlaista nuorten ja nuorten lähtöistä ilmastotoimintaa. Tämän henkilökohtaisen vaikuttamisen lisäksi mä oon mukana monien järjestöjen toiminnassa ja vastuutehtävissä muun muassa Luontoliitolla, täällä Joensuun paikallispiirin toiminnassa erityisesti, sekä myös vasemmistonuorten ja vasemmiston opiskelijoiden toiminnassa. Tässä ehkä jonkin verran muusta. Kiitos. Voisiko Tuulia olla seuraava? Kansalaisvaikuttaja-termi kuulostaa juhlalliselta. En ehkä sitä itsestäni käyttäisi, koen itteni enemmän aktiiviseksi kansalaiseksi. Se, että miten onnistuu vaikuttamaan, niin se on ehkä sitten jälkikäteen nähtävissä. Olen yhteiskuntamaantieteen väitöskirjatutkija. Tutkin moraalimaantieteen kysymyksiä. Semmoinen aihe mulla on, että miten suomalaiset kokee oman vastuunsa suhteessa turvapaikanhakijoihin ja muualta tuleviin. Sen lisäksi olen ollut aktivisti noin vuodesta 2015. Sen jälkeen jotenkin särky semmoinen illuusio, että poliitikot hoitaa kaiken ja voi vaan keskittyä omaan elämäänsä ja olla tyytyväinen siihen, mitä tapahtuu. Et koin semmoista vahvaa vaikuttamistarvetta, kun silloinen leikkauspolitiikka tuntui koskettavan erityisesti niitä, jotka oli heikoimmassa asemassa suomalaisessa yhteiskunnassa, ja koin sen todella epäoikeudenmukaiseksi. Mutta sitten sen 2015 jälkeen niin oli ehkä taas semmoista suvantovaihetta enemmän omassa aktiivisuudessa. Sitten, niin kuin Maijakin mainitsi, niin tuli toi 2018 IPCC:n 1,5 asteen raportti, joka aukasi sitten silmät Sepposen selälle, että me ollaan niin kuin yhteiskuntina menossa ihan väärää suuntaa ilmastokriisin kannalta. Ja että niin kuin tietoa on paljon, mutta poliittista tahtoa ei löydy. Samaan aikaan sitten kuulin Extinction Rebellion -nimisestä liikkeestä, joka oli alkamassa Iso-Britanniassa, ja he julistivat siellä kapinan maansa hallitusta vastaan ja sanoivat, että
heidän näkökulmastaan sosiaalinen sopimus kansalaisten ja hallituksen välillä on rikottu, kun Iso-Britannian hallitus ei välitä ilmastotieteestä ja tee sen mukaista ilmastopolitiikkaa ja vaarantaa tulevien sukupolvien oikeuden turvalliseen elämään. Niin se puhutteli mua, ja sitten kun Suomessa perustettiin paikallinen haara, niin liityin siihen ja olen siitä lähtien ollut ympäristökansalainen sanan aktiivisessa merkityksessä. Kiitos Tuulia. Entäs Irmeli? Joo, mun nimi on Irmeli Mustalahti ja olen tosiaan tässä Oljus-hankkeessa varajohtajana ja johdan tämmöistä osatutkimusta kuin kestävää hyvinvointia luomassa. Ja olen tosiaan Itä-Suomen yliopistolla luonnonvarahallinnan professorina tällä hetkellä, mutta ehkä taustastani sen verta kertoisin, että olen toiminut erilaisissa järjestöissä silloin nuorena erilaisissa ympäristöjärjestöissä, sitten taas nuorisojärjestöissä, mutta sitten muuten vapaaehtoisena ja sitten myöhemmin työelämässä myöskin sitten olen ollut järjestöissä töissä. Mun oma tausta on aika tämmöinen globaali, että olen työskennellyt tuolla erilaisissa kehitysyhteistyötehtävissä ennen tämmöistä akateemista uraani ja sitten väitellyt tuolta Kööpenhaminan yliopistosta liittyen nimenomaan luonnonvarahallinnassa, metsävarojen hallintaan liittyen ja kansalaisten osallistumiseen liittyen luonnonvarojen hallinnassa. Ja sen jälkeen sitten nämä erilaiset hankkeet, joita olen johtanut tässä tutkijan uralla, niin niissä kaikissa ehkä semmoinen yhteinen nimittäjä on ollut nimenomaan tämä kansalaisten osallistuminen, osallistaminen. Ja tämä tämänhetkinen hanke, joka on Oljus, joka myöskin tämä podcastit on linkittynyt, niin tämä Oljus-hankehan katsoo nimenomaan nuorten osallistumista, mutta myöskin nuorten erilaisia tapoja tavoitella tätä kestävää hyvinvointia. Ja sen takia ehkä on nyt myöskin tässä tämän päivän podcastissa mukana. Nyt 20, sit 50. Tässä tuli monia erilaisia termejä jo esille. Mua kiinnostaa se, että Tuulia, sä toit esille tuon aktiivisen kansalaisen termin, jota sä suosit tuon kansalaisvaikuttajan käsitteen yli. Ja sitten tuli vielä aktivisti tässä esille. Miten sä erittelisit, mikä ero näillä on? Ja onko teillä muilla näkökulmia tähän asiaan? Niin, että mikä on kansalaisvaikuttajan, aktivistin tai aktiivisen kansalaisen ero? Joo. No, mulla jotenkin vaikuttaja-sana assosioituu hyvin vahvasti valittuihin päätöksentekijöihin, poliitikkoihin. Että heillä on niinku suurin valta tässä yhteiskunnassa vaikuttaa. Ja oletusarvoisesti he ovat niitä yhteiskunnan vaikuttajia. Tietysti voisi sanoa, että aktivistina tai aktiivisena kansalaisena kamppailee siitä vaikuttamisesta ja pyrkii nimenomaan vaikuttamaan yhteiskuntaa. Joten voi olla tietysti jossain määrin semanttista hiustenhaljontaa, että onko kansalaisvaikuttaja vai ei. Mutta ehkä se kertoo semmoisesta omasta näkökulmasta, että näkee sen vallan epätasapainon yhteiskunnassa, että kansalaisilla ei ole yhtä paljon valtaa vaikuttaa asioihin kuin mitä sitten edustuksellisen demokratian valtaa pitävillä. Joo, mun mielestä Tuulia tiivistikin ja toi tosi hyviä huomioita esiin näistä eri termeistä. Ja mä haluaisin tuoda myös semmoisen näkökulman tähän, että varmaan myös se, että tiedostaa sen oman niin sanotun etuoikeutensa, että esimerkiksi tällainen Suomen näkökulmasta niin voitaisiin ajatella, että ehkä ilmastonmuutoksella ei välttämättä ole niin suoria ja voimakkaita seurauksia kuin verrattuna johonkin toiseen maahan, esimerkiksi globaalissa etelässä, niin jotenkin, että kokee semmoista vahvaa halua vaikuttaa ja toimia, vaikka tietää sen, että ei ole ehkä niin kuin eturintamassa siinä, mihin ne ilmastonmuutoksen ja sen seurausten vaikutukset kohdistuu, niin se on mun mielestä tärkeä huomio siinä
vaikuttamisen ja vaikuttajan niin sanotussa roolissa toimiessaan, että ottaa esiin ja huomioi hyvin myös muita ihmisiä ja heitä, keihin ne vaikutukset ja seuraukset on tai voi todennäköisesti olla vielä voimakkaammat. Tämä Tuulian ja Maijan esimerkit, ne hyvin resonoi myöskin siihen, mitä tässä Oljuus-hankkeessa, kun ollaan haastateltu nuoria, ollaan keskusteltu nuorten kanssa. Meillä on myöskin tämmöinen niin sanottu kanssatutkija nuorten ryhmä, jossa myös Juni on ollut mukana. Ja näissä keskusteluissa on nimenomaan toisaalta tullut esille se nuorten turhautuminen siihen, että se kansalaisvaikuttaminen hyvin vahvasti nähdään kansanedustajien etuoikeudeksi tai kansanedustajien kanaviksi vaikuttaa, kun taas sitten semmoinen nuorten erilaiset verkostot, nuorten erilaiset aktiiviset toiminnat, esimerkiksi verkossa tai omien ryhmiensä kanssa, nuoret kokee, että se on sitä aktiivista kansalaisuutta, se on sitä niin sanottua ympäristökansalaisuutta, jolla nuoret yrittää vaikuttaa, nuoret yrittää tuoda omaa ääntänsä esille, mutta joka hyvin sitten usein latistetaan, sitä ei nähdä aktiivisuudeksi, sitä voidaan joskus esimerkiksi hyvinkin kokea tämmöiseksi passiiviseksi, koska se ei ole näkyvää, se ei ole edustuksellista. Se on siellä verkossa, jota aikuiset ei välttämättä edes osaa käyttää niin hyvin, että he pystyisivät näkemään, kuinka aktiivisia tietyt nuoret, tietyt ryhmät, tietyt esimerkiksi järjestöt siellä verkossa on. Ja kun puhutaan tämmöisestä kansalaisvaikuttamisesta, aktiivisesta kansalaisuudesta, niin se on myöskin semmoista arkipäivän politiikkaa, joka ei välttämättä tapahdu siellä edustuksellisessa kanavissa, esimerkiksi siellä, miten joku tietty henkilö valitaan kunnallisvaalien kautta siihen poliittiseen päätöksentekoon tai sinne Arkadianmäelle, vaan se arkipäivän politiikka on sitä, joka itse asiassa vaikuttaa hyvinkin vahvasti henkilöiden valintojen kautta tai sitten ihan tämmöttien ryhmien oman aktiivisuuden kautta siihen yhteiskuntaan. Ja siinä myöskin on se aktiivinen kansalaisuus, mikä ei välttämättä aina ole sitä aktivismia, tai ainakaan tämä henkilö, aktiivinen kansalainen, ei välttämättä näe itseään aktivismina, vaan esimerkiksi ne nuorten verkostot voi olla sitä arkipäiväistä politiikkaa, joka tehdään niiden valintojen tai sitten oman aktiivisuuden kautta. Olisiko Maijalla tai Tuulialla ajatuksia tähän Irmelin puheenvuoroon? No, mulle se oli aika tyhjentävä puheenvuoro. Luulen, että se on hyvin pitkälti noin. Mä voisin kanssa lisätä, että tosi erinomainen huomio, mitä en itse ole myöskään tullut kovin paljon ajatelleeksi juuri tämä, että on paljon sellaista, kun Irmeli kuvasi, että ei edustuksellista, vaan enemmänkin sellaista omissa piireissä ja ei niin näkyvästi tapahtuvaa toimintaa, ja että sitä ei niin kuin välttämättä lueta siihen niin kuin NS-aktivismin piiriin, vaikka sillä voi kuitenkin olla niin kuin vaikutuksia ja erittäin myönteisiä vaikutuksia tämän asian puolesta. Että tosi mielenkiintoinen pointti, kiitos tästä. Niin semmoinen, jonka mä esimerkiksi haluaisin nuorten toiminnasta nostaa esille, on esimerkiksi osuuskunnat. Et jos katsotaan nyt nuoria valmistuneita, eri aloilta valmistuneita, he kasvavassa määrin perustavat tämmöisiä osuuskuntia, jotka linkittyvät esimerkiksi kestävyysajatteluun. Ne linkittyvät siihen, että halutaan perustaa yrityksiä, jossa ajatuksena on se, että halutaan tuottaa kestävästi. Halutaan toisaalta osuuskuntana esimerkiksi perustaa kahvila, joka myy tuotteita, jotka ovat kestävästi tuotettuja. Halutaan tavallaan sen oman yrityksen, oman osuuskunnan kautta vaikuttaa siihen, miten kestäviä tuotteita saadaan esille tai näkyväksi siinä yhteiskunnassa tai siinä kaupungissa, paikkakunnalla, jossa eletään. Ja mun mielestä tämä on esimerkiksi hyvä esimerkki, nämä osuuskunnat semmoista arkipäivän politiikasta,
Sä toit Irmeli aiemmin esille ympäristökansalaisuuskäsitteen. Voisitko avata vielä, että mitä se tarkoittaa? Niin, tämä ympäristökansalaisuus ja myöskin tämä ilmastokansalaisuus, ne on termejä, jotka selvästi tässä meidän yhteiskunnassa juuri nyt herättää keskustelua. Et toisaalta tämä ympäristökansalaisuus, se voidaan nähdä hyvin tämmöisenä positiivisena, aktiivisen kansalaisen korostamisena, että lähdetään tavallaan siitä ajatuksesta, että yksilöllä on vastuuta ja yksilö voidaan ajatella olevan vastuullinen. Ja voidaan ajatella, että se yksilön valinnat nimenomaan vaikuttaa tämmöisenä ympäristötekoina. Ja siinä myöskin koetaan, että se on tavallaan semmoinen uudenlainen toimijuuden muoto, jossa kansalaiset sitoutetaan myöskin siihen vastuullisuuteen. Mutta toista, se mitä Tuulia myöskin sanoi, että se on tietynlainen semmoinen osoitus siitä, että kansalaiset ovat tietyllä tapaa turhautuneita siihen, että poliittiset päättäjät tai virkamiehet eivät tee sitä, mitä ne kansalaiset toivoisivat esimerkiksi ympäristön tai vaikka ilmastonmuutoksen ehkäisemiseksi. Ja sitten se kansalainen omalla toiminnallaan haluaa muuttua yhä enemmän tämmöiseksi näkyväksi ympäristökansalaiseksi. Mutta samanaikaisesti tutkijathan katsoo tätä myöskin hieman kriittisemmin, että miten se sitten tämmöinen oletus siitä, että se ympäristökansalainen on aktiivinen, että ympäristökansalainen kantaa yhä enemmän velvollisuuksia, vastuuta siitä ympäristöstä, esimerkiksi niistä valinnoista, joita hän tekee. Ja siinä on semmoinen nyanssi myöskin, että puhutaanko vastuullistamisesta vai vastuuttamisesta. Että milloin itse asiassa odotetaan, että se kansalainen valintojensa kautta toteuttaa tietynlaisia toimia. Onko se, että sieltä ylhäältä päin kaadetaan sen kansalaisen niskaan yhä enemmän velvoitteita ja vastuuta, joita kansalainen ei esimerkiksi oman resurssiensa, aikansa, taloudellisen resursseensa takia pystykään kantamaan? Vastuutetaanko kansalainen esimerkiksi tekemään valintoja, jotka taloudellisesti hänelle ei ole mahdollisuuksia tai joista hänellä ei ole tarpeeksi tietoa? Ja siinä myöskin tullaan siihen kysymykseen, että onko tällainen sosioemotionaalisesti kansalaisella mahdollisuuksia kaikkeen siihen, mitä häneltä odotetaan. Et se näkyy myöskin tässä meidän tutkimushankkeessa, kun ollaan keskusteltu nuorten kanssa, että tavallaan se turhautuminen, väsyminen siihen aktivismiin, väsyminen siihen vaikuttamiseen, että kun yhä enemmän nuorilta odotetaan sitä ilmastokansalaisuutta, sitä aktiivista mukanaoloa yhteiskunnassa, niin siinä myöskin näkyy semmoinen tietynlainen vastuuttaminen, joka ei välttämättä ole positiivista sen nuoren kannalta. 2050-luvulla. Miten te Maija ja Tuulia koette tämän asian? Koetteko te tällaista vastuuttamista? Miten te koette ylipäätään vastuun kysymyksen näissä ilmasto- ja ympäristöasioissa? No, mun havainnon mukaan meidän poliitikot ei kanna sitä vastuuta, joten se vastuu jää ikään kuin ilmaan ja joidenkin on se napattava, koska on kuitenkin meidän eksistentiaalisesta eli olemassaolosta kysymys yhteiskuntina ja ihmissivilisaationa, että ollaan ihan todella vakavien kysymyksiä ääressä ja nyt ei ole enää siis semmoisesta kysymys, että kenelle annetaan pikkasen enemmän rahaa kuin toisille, vaan siis meidän yhteiskunnat on vaarassa romahtaa, ellei me saada tehtyä mittavia päästövähennyksiä todella tiukassa tahdissa. Ja ne poliittiset päätökset on siirretty jonnekin tulevaisuuteen, mutta niitä ei näy tässä hetkessä. Niin jonkun on se vastuu kannettava ja tällä hetkellä se ikävä kyllä jää kansalaisille. Ja en yhtään ihmettele, että jos nuoret on turhautuneita
siihen. Siis itse täytin just kesällä 30, niin en enää lukeudu nuoriin, mutta tässä viimeiset pari vuotta on ollut siihen turhautunut, että poliitikot ei kanna sitä vastuuta, mikä heille kuuluisi, joten minun ja muiden mun kaltaisten on kannettava se vastuu. Minulla on paljon samanlaisia näkemyksiä kuin Tuulialla tähän vastuukysymykseen ja ehkä voisi myös kuvailla, että ongelmaan. Ja olen samaa mieltä siitä, että se vastuu kuuluisi jakautua hartioiden leveyden mukaan. Eli tietysti mun mielestä jokaisella yksilöllä on joku tietynlainen vastuu, koska kyllähän meidän päättäjät, poliittiset päättäjätkin ovat lopulta yksilöitä. Mutta kuitenkin se, että mitä enemmän sulla on valtaa, niin mun näkemyksen mukaan sitä enemmän sulla on vastuuta. Ei ehkä niin kuin toimia yksin sen vastuun kantajana, vaan jakaa sitä vastuuta, delegoida sitä niin sanotusti reilun periaatteen mukaisesti muille päättäjille ja muille ihmisille, joilla on valtaa vaikuttaa. Koska tähän meidän poliittiseen päätöksentekoon vaikuttaa myös paljon erilaisia loppareita, ihmisiä, joilla on paljon rahaa ja paljon valtaa myös sitä kautta, ja joiden toimintaan poliittisten päättäjien ne päätökset voi suoraan vaikuttaa ilmastonmuutoskysymyksessäkin vaikka heikentävästi. Et puhutaan tämmöistä niin kuin fossiililobbareista tai erilaisten muiden alojen vaikuttajista, eli lobbauksessa pyritään juuri vaikuttamaan poliitikkojen mielipiteisiin ja päätöksiin eri asioissa. Niin tämä on mun mielestä todella vaikea kysymys. Tämä on niin semmoinen monitasoinen osaltaan, ja on olemassa sellaista juuri, kun Tuulia sanoi, että se vastuu jää tai se jää niin kuin ilmaan leijailemaan, että ei oikein kukaan meinaa ottaa siitä välttämättä tai osaakaan ottaa oikealla tavalla kiinni, niin tämä on todella viheliäinen ongelma myös tämä vastuukysymys. Mutta sen voin vielä lisätä tosiaan, että nuorille vastuu ei kuulu, kyllä. Et siitä mä oon aivan samaa mieltä, että meitä on vastuutettu ja vastuullistettu aivan liikaa tässä ilmastokysymyksessä ilmastonmuutokseen liittyen. Et mä muistan, kun mä itse perustin aikoinaan pari vuotta sitten tämän kestävän Pieksämäki-ryhmän, ja me oltiin semmoisessa tapahtumassa pitämässä standia ja kertomassa ihmisille, että hei, että me ollaan nyt perustettu tänne tällainen ryhmä, että kiinnostaisiko teitä tulla mukaan, niin semmoinen vahvin muisto siitä kokemuksesta jäi se, kuinka vanhemmat ihmiset taputteli olkapäälle, että hyvä te nuoret, että te pelastatte vielä tämän maailman. Että he kokivat, että heillä on välttämättä elinaikaa tai jotain muita resursseja sitten, millä he pystyisivät enää tekemään asialle välttämättä niin paljon. Että he tuudittautuivat jotenkin siihen, että me nuoret, kun me ollaan niin kuin mahdollisuus ja me ollaan tulevaisuus. Mun mielestä ei, me ollaan täällä jo. Että tällaisia niin kuin ihmisten suhtautumiskysymyksiäkin nuorten kyvykkyyteen niin olisi tärkeää huomioida ja vaikuttaa ihmisten asennemuutokseen siihen vastuuseen ja siihen suhtautumiseen liittyen. Joo, kyllä. Siis mä toi termi, tai mitä käytit, tämä olkapäälle taputtelu, niin se kuvaa mun mielestä hyvin myöskin sitä keskustelua, jota me ollaan tutkimushankkeessa käyty nuorten kanssa. Että tavallaan se oletus siitä, että se seuraava sukupolvi, no, nehän ne nuoret tekee sen muutoksen. Että tavallaan se, että latistetaan se tietynlainen nuorten omatoimijuus sillä, että toisaalta taputellaan olkapäälle, mutta ei oteta vakavasti sitä viestiä, jota nuoret sanoo. Että jaetaan sitä vastuuta siitä tulevaisuudesta, mutta ei sitä, että nuoret olisivat tavallaan samalla viivalla siinä poliittisen päätöksenteon keskustelussa. Just näin. Kiitos, kun tiivistit tämän, Irmeli. Mä todella äsken tarkoitin. Ja myös sitä halusin vielä lisätä, että just se, että kun ne ratkaisut näihin ongelmiin, minkä äärellä me tänäänkin täällä ollaan ja keskustellaan, niin tiede on ollut jo olemassa. Ja ne tarvittavat ratkaisut on olleet jo olemassa niin monta vuosikymmentä, että se kuulostaa vaan jotenkin niin absurdilta, että taputellaan olkapäälle, että kyllä te nuoret, koska niiden taputtelijoiden olisi pitänyt niin kuin tehdä ja ratkaista tämä asia jo mun mielestä. Joo, olen täysin samaa mieltä ja valitellaan usein sitä, että ei ole rahaa, ei ole nyt rahaa tehdä näitä
päätöksiä ja kuten todettua tässä jo, että kyllä ne ratkaisut on ja rahaa kyllä löytyy, jos tahtoa löytyy. Sanoisin sen, että se argumentti, että meillä ei ole varaa nytten torjua ilmastonmuutosta, on niin lyhytnäköinen, koska ne ilmastonmuutoksen seuraukset, ne vasta tuleekin maksamaan. Että siis huomataanhan me muissakin yhteiskunnan kipupisteissä, että on huomattavasti halvempaa torjua jotain esim. Mielenterveysongelmia etukäteen kuin päästään ne tosi huonoin jamaan ja vasta sitten, kun on ihan niin kuin todella syvä kriisi tehdä asialle jotain. Niin tässä on ihan vastaava asia tässä ilmastokriisin torjumisessa. Niin, siis mä ehkä siinä niin kuin toisin kuitenkin esille sitä, että kun puhutaan esimerkiksi nyt vaikka budjetista, puhutaan erilaisista rahoitusmalleista, puhutaan vaikka kierto- tai biotalouden tukemisesta, niin nämä on poliittisia päätöksiä. Aina on niitä häviäjiä. Aina kun tehdään poliittisia päätöksiä, siellä on myöskin niitä häviäjiä. Ja kun tehdään esimerkiksi poliittisia päätöksiä nyt tällä hetkellä fossiilisista polttoaineista luopumiseen, niin täytyy myös ajatella se, että niillä on myös globaaleja vaikutuksia. No jos ostetaan tällä hetkellä nyt vaikka turvekysymys, jota kovasti keskustellaan tuolla eduskunnassa ja myöskin täällä niin kuin tutkijoiden piirissä, siinä tulee olemaan myöskin paikallisesti häviäjiä. Ja kun puhutaan esimerkiksi energiakysymyksissä siitä, että täytyy päästä fossiilisesta polttoaineista eroon, niin siinä on myöskin häviäjiä silloin, että miten koetaan esimerkiksi ydinvoima. Onko se kestävää vai eikö se ole kestävää? Kenelle, mitkä on ne vaikutukset? Jostain täytyy sekin polttoaine tulla. Puhutaan toisaalta siinä, että siirryttäessä eroon fossiilisista polttoaineista, siirrytäänkö tuottamaan se energia millä ratkaisulla? Ketkä on taas niitä häviäjiä siinä keskustelussa? Että nämä on poliittisesti tämän kokoiset päätökset, joilla myöskin vaikutettaisiin esimerkiksi energiaratkaisuihin, joilla on merkitystä ilmastonmuutokseen. Ne on poliittisia päätöksiä, joissa aina on se häviäjä ja voittaja. Et mitkä on, puhutaan tämmöistä best available options, että mikä on se paras mahdollinen ratkaisu siinä poliittisessa ympäristössä. Miten tavallaan sitten kompensoidaan esimerkiksi niitä häviäjiä. Ja mitkä on esimerkiksi ne energiakysymyksissä ne globaalit vaikutukset. Et Euroopan kohdalla esimerkiksi on iso, nyt kun puhutaan fossiilisista polttoaineista, niistä eroon pääsemisessä sitten niin kuin Euroopan mittakaavassa, niin silloin myös puhutaan siitä, että mistä se energia tulee, miten sitten minkälaisia vaikutuksia aiheutetaan globaalisti. Et se, mitä tällä hetkellä esimerkiksi Indonesiassa tapahtuu, minkälaisia palmuplantaaseja sille tällä hetkellä kaavaillaan, jos siirrytään Euroopan mittakaavassa esimerkiksi hiilen polttamisesta eroon, niin nämä kaikki vaikutukset globaalissa mittakaavassa, ne on poliittisia, ne on hyvin, hyvin mittavia ja silloin myöskin Suomenkin päätöksissä täytyy myöskin ottaa semmoinen globaali vastuu. Näihin päästövähennyksiin liittyen ja ilmastotekoihin liittyen, niin mä näin aikaisemmin tällaisen Sitran lyhyen videodokumentin, missä käsiteltiin eri tasoilla juuri sitä, että mikä meitä estää tekemästä ilmastotekoja. Ja tässä dokumentissa kerrottiin, että on olemassa pääosin pohjoismaisia ratkaisuja 15 eri päästöjä aiheuttavan sektorin päästöjen vähentämiseen. Ja yksi esimerkki on tuulivoiman nopea yleistyminen Tanskassa. Ja jos nämä ratkaisut, mitkä on jo olemassa, niin otettaisiin käyttöön samassa mittakaavassa ympäri maailmaa, niin me voitaisiin vähentää päästöjä 4 gigatonnia, mikä on sama kuin Euroopan
unionin vuosipäästöt. Ja tämä ei tulisi edes kalliiksi, ja tämän summan kerrotaan olevan sama määrä rahaa, millä juurikin näitä äsken Irmelinkin tarkemmin kuvaamia fossiilipäästöjä tuetaan maailmassa 9 päivän ajan. Tämä on niinku todella käsittämätöntä, että kun puhutaan, että meillä ei ole varaa niinku tuuliakepu siitä, että on tosi lyhytnäköistä ajattelua, että koska se tulee maksamaan meille, mitä pidempään aika kuluu, niin sitä enemmän. Ja tähän on olemassa myös tämmöisiä ihan oikeita tieteellisiä laskureita, mitä on kehitetty finanssikriisin jälkeen 2000-luvun alussa. Niin nämä on todella lyhytnäköisiä argumentteja ja perusteluita sille, etteikö meillä olisi varaa mahdollisimman pian ratkaista ja tehdä tällaisia uusia päätöksiä energiantuotantoon muun muassa niiden päästöjen vähentämiseksi ja hiilineutraalisuustavoitteen saavuttamiseksi. Jakson seuraavassa osassa keskustelemme siitä, miten nuorten aktiivisuutta voisi tukea, ja pohdimme muun muassa sitä, kuinka eri ihmisten osallistumisen ja vaikuttamisen mahdollisuudet eroavat toisistaan. Podcast on tehty osana All Youth-hanketta, joka on strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama. Joensuun normaalikoulun lukio ja Itä-Suomen yliopisto ovat olleet mukana mahdollistamassa podcastia.